Tulkka teki kaikki kannustamaan meitä voittamaan viimeisen peli. Historia lyhyä, Charles. Uutit juhulit. Tulkka nää peli. Please come support your local team on Saturday. Tulkohan kannustamaan Kotka voittaa. Kaikki lauantain toiselle kannustaa Kotka liigaa. Tulke kaikki vaattamaan mängu laupäeval kell 4. Me vajamme kõikide poolehoidu. Viimane otsustav mäng. Please come support your team on Saturday. On demande à tout le monde, s'il vous plaît, de venir supporter votre équipe le samedi. Tervetuloa kaikki lauantaina Arto Tolsalle seuraamaan kiihkeää kamppailua ja nousua. Kaikki paikalle, tervetuloa. Kapteeni käskee. Kaikki kotkalaiset kannustamaan KTP-voittoon. Tämä on koko Kotkan asia. It's a very important game on Saturday. Please come support us.